Pyöriikö tää? Kyllä. Tervetuloa takas Hypeni podcastiin, jakso 8 tällä kertaa. Täällä on studiossa mielenkiintoisia vieraita. Kertokaa heti, ketä te ootte? Mä oon Melo. Mä teen musa. Mä oon Anssi. Teen musa kanssa. Kama. Eli Melo ja Melon luottotuottaja. Anssi forever. Mestoil tänään, mitä eilen kuuluu. Tähän alkuun Anssille onnittelut omasta levyyhtiöstä. Ai kiitos. Siisti. Mitä miten syksy on alkanut? Pimeät ulkon, onko vaan studiokeissejä nyt? No, studio ja pleikkaa. Ei oikein mitään muuta. Mitä sä pelaat? NBA. Ootko korisäijä? 2020, joo. Oot korisäijä? Ootko kattonut finaaleja? Joo. Kyllä se on Heat in 7. Ei millään. Se on ensi yön. Lakers 3-1 ja sit LeBron go. Jos AD ei kanna, niin ei toimi mihinkään. Kertokaa heti alkuun, mitä teillä on päällä tänään? Hoidetaan alta pois. Mulla on tänään ihan perus Air Force, Nike-verkkarit. Sitten tämmönen Chrome Hearts-paita, minkä mä ostin Facebookista joltain kiinalaiselta, joltain lentoyhtiö, joltain bossilta. jostain Facebook-sivulta. Joo. Se vaan laittoi yhtäkkiä hemo jotain. Se on semmonen, se ei oo niinku hypeens tai mikään, mut se on semmonen... Disrespect. Se on semmonen vitun outo vaatekirppis. Ja sit sinne yhtäkkiä vaan tuli joku random äijä. Laittoi vaan hemon kaikkea, jotain Boris Bidjanin, niin jotain semmosia ylitek, jotain verkkareita kaikkea. Se on vaan koodassa, siis läijän mitä silloin. Sitten silloin oli tää paita, se mä kävin ostaa tää siltä. Paljon maksaa? En mä vitsi sanoa. Okay. Ja se mulla on mun friendi vanha lippis. Friendi vanha? Joo. Ei merkki. On se ehkä. Mitä Anssi pää? Mulla on silleen koko ylä. Tää alue on niinku kavereiden tekemiä tai omia vaatteita. Tää lippis on semmonen kuin Stay. Sitten on PTNKY. Tää mä oon tehny ite tää paita. Sitten mulla on Iben iCloud-paita, minkä mä oon ite myös muokannu. Supreme farkut, mitkä mä sain Fabelt. Ja sit perusti, että se mustat Air Forceit. En mä varkaa sit. Tänään tähän alkuun heti siihen, että te olette molemmat niinku musiikkialalla töissä. Tää vuosi on ollut vaikea musiikkiala tyypeille. Molemmat jo samaan aikaan. Kiittistä. Mä join mun kyynelät. Miten te tiivistäisitte vuoden 2020? Äijällä varmaan mennyt paljon keikkoja ohi. Ja... mä tiivistäisin... Sillä että tätä vuotta ei vähän niinku ollu. Mä oon vähän niinku skipannut tää. 2020 oli vaan. Joo. Se vaan oli niinku välivuosi. Joo. Siis mä ostin ekan pelikonsoli ja se mitä ne vaan niinku eka kertaa ja sit jonkun 7-luokan jälkeen. Eli sä oot vaan pelannut. Joo. Ja tehnyt musaa. Niin. Se on varmaan Anssi, sä oot tuottaja, niin sä oot ollut varmaan paljon vaan studiossa. Joo, kyllä. Sitä aikaa mitä ei ole käytetty keikoilla, niin olen yrittänyt käyttää hyväksi tai niin kuin hyödyksi. Mutta siis kun mä keikkailen Nikon kanssa, mitä mieltä meni 70 kesältä? 70 keikkoa? Se näkyy tuolla... No ehkä 70 silleen kevät-kesä. Kevät ja kesä. Niin. Mitä te olette koupannut niin tonkaan ton? Kuitenkin aika iso tulomenetys. Oletteko te löytänyt muita tapoja tienata tai vähentänyt kuluja muualla vai? No siis mä menin ihan matkoille silloin, kun toi hittas silleen, että mä söin jotain. Mä olin hamstraaja. Mä menin Kantsu Prismaan, mä ostin kaikki vessapaperit ja kaikki tonnikalat ja kaikki. Sä olit siellä. Joo. Sitten mä elin niillä vähän aikaa. Sitten yhtäkkiä mä olin silleen, että ei mun pää kestä, jos mä ajattelen koko ajan sitä niin kuin rahaa, mitä menettää. Ja silleen boom. Sitten kuitenkin on kaikki noita muita jotain tulolähteitä, niin kuin esimerkiksi teostokorvauksia sun muita. Niillä pystyy elää sillä ihan chillistä kuitenkin. Joo. Ja sit sillä paras tapa kouppaa tuo esimerkiksi tulomenetyksen kanssa vaan sillä, ettei ajattele sitä hommaa. Jep, sitä ei kyllä voi. Ja sillä suunnittele vaan sillä pitkällä ajalla eteenpäin. Sillä niin. Miettii vaan niitä siistejä juttuja, mitä voi tehdä. Ja sit käyttää ajan hyödyksellä, että mahdollistaa sen, että voi tehdä niitä siistejä juttuja sit, kun tässä keiden ohi. No, sulla on ollut pari noita live-keikkoja kumminkin nyt, tai sillä ja nyt tullut tossa silleen ihan ok.
Mutta tai siis oli just, tai siis mä tarkoitan live niinku noit. Esim. Nyt oli se Raretola Alko viime viikolla. Se oli ainakin siisti näköinen se jätkä. No, kiitos, se. Mä en oo ite pystynyt kattoo sitä. Ette pystynyt, miksi? Jotenkin vaikea kattoo itseänsä joku 20 minuuttia esiintymässä. Joo, se on kyllä sillä. Mäkään ikin pysty kattoo näitä podcasteja. Joo. Oma ääni liian sairas. Jep. Ei pysty. Mut niin, ne on ollut siistejä sillai. Ja toi oli mun mielestä makea, koska tossa oli vähän mietitty niinku kaikkea muutakin. Tai sillä, että se ei ollut vaan normi, tietsä. Mm. Keikkajuttu ja sit sä vedät vaan. Ja... Joo, no, noissa on menty mun mielestä tosi paljon eteenpäin noissa streameissa. Sillä mä väitän, me tehtiin Suomen eikä sillä oikea streamikeikka silloin. Me tehtiin se... Niin se, joka oli siellä kutosella. Joo, mä en muista mikä sen nimi oli, mutta siinä oli sillä aika monta juttua, sillä vähän päin vittuu. Mm. Sitten me tehtiin sen jälkeen vielä yksi. Sitten se oli jo parempi. Se oli joku vihtilive tai joku. Yeah. Joku vihdikunnan tekemään. Sitten tää oli sillä tehty mun mielestä aika hyvin. Joo. Mutta tossa oli just sillä siisti mun mielestä, että se ei ollut vaan niinku se musiikki, vaan se oli niinku esitys tai niinku sillä performanssi. Nimenomaan. Ja sit siinä mun mielestä pitää olla jotain muuta kuin tekee tuossa streamin, koska sillä ei se keikkakaan, kun sä menet keikalla. Ne ei se ole pelkkä se musiikki, vaan sit siinä on kaikki muu. Ja sit tossa, kun sä et saa sitä kaikkea muuta, niin sit pitää keksiä jotain muuta. Just näin. Kertokaa hei meidän kuulijoille ja katsojille, jotka ei välttämättä tunne teitä niin hyvin, että mistä te olette kotosi? Mistä olette syntynyt? No, mä oon Vihdistä, niin kuin Vihdin kirkonkylältä alun perin, mutta sitten mä muutin Nummelaa joskus 11-vuotiaana. Sitten niin, sieltä Nummelasta. Niin just. Ja mä oon siis pääasiassa asunut aina sillä, että mutsi asunut Nummelassa ja sitten mun isä asunut Helsingissä. Onko te tunnitteko te sieltä? Joo. Mä oon oltu samassa koulussa niin kuin alasta. Kova. Jatkoitteko te sitten opiskelua yhdessä vai ylipäätänsä? Mitä, kävittekö te koulua? Me ollaan eri ikäisiä muutenkin. Mä oon 2 vuotta. Mä oon 2 vuotta ikäinen. Mä oon 4. Ai sä oot mun ikäinen? Mm-hmm. Vanha mies. Ai je. Kama. Kova. Ja mä muistelinkin jotenkin, että sä oot kans siellä jostain niin kuin muualta, koska se silloin way back ostit multa yhden Supremen rossin. Ja mä muistan, että se oli semi-struggle, että sä tulit hakea sen multa. Koska sä olit ehkä intis jopa samaan aikaan. Ja mä olin intis silloin. Koska mä muistan kans tuon jutun, koska mä sellasin high-bendiin. Mä olin siellä Upinniemeen, mikä se on se, missä istutaan. Niin, se vitun nukutushuone. Joo, sit siellä mä just katson high-bendiin, mä näen sen rotsin. Sitten siinä mun pulpetissa siihen oli kirjoitettu jotain, susta oli kirjoitettu jotain. Ja mä mietin silleen. Vittu tää. Kunnon coincidence. Mitä siinä luki? Mä en muista. Ei varmaan jotain pahoja. Jotain pahoja siinä luki, mutta mä Karin maksan velat. Vittu. Ei, siellä oli kyllä, se auditori oli, siis musta tuntuu, että sinne laitettiin jotain, että se savu, että jengi vaan nukahti. Se oli sairauspaikka. Siis ihan hirveä. Shoutout Upinniemi. Shoutout Upinniemi. Kiva paikka. Kannattaa mennä. Se nauttimaan. Koko paikka. Mikä sä olit, Intis? Alikersant. Hei, oli huolella. Joo, tää oli kunnon. Oho. Halusella vuoden, tiiätsä. Oho. Sä dikkasit. Joo, kun mä menin, se mä olin sillä, että mä vihasin sitä. Mä en halunnut mennä, mä yritin kaikkea, mun ei tarvis mennä sinne, tai no en ihan kaikkea, kun mä menin kuitenkin. Se mä olin niinku, eikä joku 2 viikkoa, mä olin sillä, että tää on niin perseestä. Sitten jotenkin, tiiätsä, sä vaan antaudut sillä, niin, kun on auktoriteetin ja sillä. Niin. Sitten kun sä antaudut sillä ja sillä, tajuut, että tää on oikeesti melkein helpompaa kuin tietysti tuolla. Niin. Niin kuin normielämässä. Niin. Että sä vaan teet, mitä sulla sanotaan. Totta. Ja sit sillä se mä näen hyvin. Ja sit siellä varsinkin jälkeenpäin sillä, kyllä mun mielestä intti oli tosi hauska. Eli kokemus. Sä suosittelit jengille. No todellakin, menkää inttiin. Mut sä et tehnyt musaa vielä sillä? Tai sä en. Sillä lailla niinku. En mä ollut ikin räpännyt sillä. Mä olin tehnyt biittejä kyllä. Jaa. Miten sä päädyit tekemään musaa sit? No siis ihan alun perin mä aloin niinku soittaa kitaraa joskus junnu. Mut sit niinku tää rap-homma ja tää, niin sit tota tuli kaikki A$AP Rocki ja nää tuli joskus silloin 2012-2011. Ja sit mä vaan kräkkäsin mun mummon koneella FL Studio ja aloin tekee biittejä. Ja sit mä aloin räppää, kun mä tutustuin niinku Kuivaan. Joo. Onks Kuivakin Nummelasta? Joo. Mitä? Me oltiin Kuivakaan niinku... Kunnon Nummela connection. Ja me oltiin niinku asuttiin naapureen. Populintia. Mites Anssi, milloin sä aloit tekee musaa? No siis mä aloitin tuottaa artistille vasta sit Nikon kanssa. Tai sit me aloitettiin tekee. Et sitä ennen mä olin tehnyt kyllä niinku biittejä tälleen. Just jotain remiksejä.
No tää on vähän leikkinyt sen niinku just FL ja Logikin kaa. Joo. Mut lähin se oli vaan silleen ihan omaksi huvikseen. Ja sitten jotain SoundCloudia, jotain biittejä, mut mä aloitin tosi aikaisin, sit on jo silleen yli 10 vuotta. Joo. Mut tota, se oli pitkään vaan semmoista, tiiotsä, teen silloin tällöin jotain vähän. Ja tota, ei mulla mitään musiikillista taustaa tai mitään, niin siinä kyllä kesti oppii. Tovinen. Taas vähän hyppi. Miten te kuvailisitte omaa vaatetyyliä? Voidaan aloittaa, vaikka Anssi voi aloittaa. Mä en tiedä. Mä oikeesti osaa sanoa. Sä tiedä. Mä pistän päälle, mikä silleen sopii mun silleen vartaloon tai keho mittoihin, kun mä oon aika pitkä. Se on väliin vähän vaikeeta. Ja sit tota, just aika paljon silleen kavereilta tai joltain tutulta. Niin moni tekee vaatteet, niin sit niin, vaikka jotain. Okay. Yritän silleen. Ja kyllä mä ostan sit jotain. Sit kun on rahaa, niin kyllä mä aina sit silloin oikein ostaa jotain vähän hienompaa, mut en mä silleen, en mä, mulla ei ole yleensä koskaan mitään pelkkää designeria päältä tai mitään. Vitun swag. Mut mä dikkaan sun tyylistä, tai siinä mielessä, että sulla on niinku, sulla vaihtelee sun vähän niinku sun vaatteet tän välillä. Joo, sillä mä oon vähän sellainen, mä tykkään jostain jutusta. Tällä. Ja sit mä näen, että muut alkaa tykkää sit. Ja sit mulla on semmonen pikku hipster mentaliteetti, että sillä, että ei toi oo enää siisti. Hemosnobia. Mut esim. Just se, että sä olit esim. Niinku mun mielestä Suomessa ekoi, tai varmaan eka joku artisti, joka käytti vaikka esim. Salomoneen. Ja tälleen. No joo, ihan varmasti. Mun mielestä sä olit eka. Kyllä mä otan kunnian tosta. Mut mä... S-Labs. Voitte lähettää kenkiä. Mut mulla taisi olla aika kumminkin. Paljon mahdollista. Suoraan ei, mut koska mä muistan sillä lailla, että... Eikä valokuvaaja, ei kyllä ollut. No, Juho, Varet ja Juho, mä näin ne ehkä eka kerran. Ja kyllä jollain ne. Lintubongerilla ollut. No. Ei mun faijalla oli varmaan niitä. Niin on sukset jalas mennyt metsässä aika pitkään, musta tuntuu noin. Mut mä muistan, koska sulla oli Emma Gallas ainakin. Joo. Se oli mun mielestä hauska läppä. Niin. Sillä oli Emma Gallas Weimarissa ja Salomarissa. Niin. Ja sit se hemo Louis Vuitton pient. Chain. Jotain pientä. Shut up get, mä sanoin jotain pientä. Adlib. Mut se oli mun mielestä hyvä, koska kaikki muuttui sieltä, että se hemo sillai pukku pää, ja jätkä tulee sieltä se Weimaris ja jotkut släkit jalas ja sit, tota, noin Salomonit päällä. Se oli hyvä. Ja mut nyt sä oot alkanut käyttää niitä laseja. Ja mun hommassa pikku silmälasit. Mm. Ne Cartierit? No on Montblancit. Okay. Mut Montblanc on Cartier jalo. Mun kyllä maista Cartierit kohta. Semmosta, mitkä tummentuu, tiiotsä. Shout out Getta Masa. Shout out Masa, mä en halua niitä pyöreitä. Yeah. Kuka on Suomen paras pukeutuja sun mielestä? Jos itse ei saa sanoa. No sillä nykyään... On tosi paljon hyviä pukeutujia, mutta silleen, jos pitäisi sanoa silleen, että mitä mä oon kattonut silleen suomalaisista silleen ylöspäin, kyllä mä pakko sanoa varmaan JVG Jare. Se on aina soossia. Aina ollut swagi. Sillä on ollut soossia. Oh. Mä sanoin silleen joskus baarissa, että sulla on Suomen paras swagi. Silleen niinku varmaan pari vuotta sitten. Ja. Se oli silleen, hei, kyllä, tiedätkö, kun... Aidot tunnistaa, että se ei tarvitse huudella. Se on sitä ei niin muista ehkä kunnioiteta tarpeeksi. Ei. Koska sillä on aina ollut sellainen niin kuin tosi oma se vibe. Joo. Ja sillä on niin kuin tietty. Ja sillä se sai semmoisia juttuja, mitkä mä kelasin, että sä et ole ihan spedeissä aina näyttää siistiä. Niin. Siis mä muistan joskus silloin, kun JVG on tullut, niin se painoi jollain, että se vittu lyhyin farkkusortseja. Joo, kun... just Jun Bon Jovi. Tiedätkö, niin. Ainoa, kenen mä olin nähnyt semmoiset farkkusortsit, ja se mennä sitä, mun faijalla oli yksi semmoinen virolainen kaveri kuin Aivari. Ja silloin oli aina sellaiset Jun Bon Jovit. Ja mä kelasin aina, että toi on maailmassa purkui juttu. Ja sit kun mä näin, että Jare käyttää niitä, mä haluaisin itse käyttää, mutta ei mulla ollut silloin kyllä munaa käyttää niitä. Ehkä ensi kesä meillä on Jon Boni oveissa. Nyt mä voisin käyttää niitä, Mutta yläasteella kyllä mut olisi naurettu koulusta vastaan. Joo, mutta toi on kyllä totta. Jare on kyllä sillä lailla. Ja kyllä mä heitän Jaren tähän. Toinen mun mielestä kova, sillä ketä saa kanssa. Ei ehkä niin mun sillä tyyli, mutta kyllä toinen Jare, Cheek. Kyllä toi on öykky pukeutuja. Niin. Mielipide. Sillä on pari
tosi kringä juttu, mut sit sillä on jossain muussa videossa sillä on jotain ihan sairaat fittejä. Mm. Esimerkiksi timantit on ikuisia, sillä on semmonen beige kauluspaita, missä on käärinyt hihat. Ja sit sillä on joku ihan sairaat blehat. Ei muista kyllä yhtään. Kyllä, pakko arvostaa. Siinä on mun hyvä automaku myös Jakeilla. Automies. Silloin kun sä pulappaat Wraithia, sun voi olla mitä tahansa päälle. Sä näytät aina hyvältä. Jos sun pitäis valita elokuvahahmo vaatteiden perusteella, mitä hahmoa sä esittäisit? En mä tiedä. Kuka on ollut Leija elokuvahahmo? Leija obvious olisi varmaan se Uncut Gems. Mut se on liian, se on vähän liian silleen. Siinä on samantyylliset lasit. Joo, se on liian Leija. Tai sillä, se on liian obvious. Mut ehkä. Sillä Batman on kova. Batman koska Batman menee vaan jossain Kevlar tracksuitissa. Ja sit se menee päivällä puku päällä. Sillä. Mm. Entä Anssi? Mä en edes tiedä. Mä aloin miettiä tuota kysymystä, mut kyllä mäkin varmaan sanoisin Adam Sandler. Siis se on hemolei. Se leffa on niin siisti. Kuka on sen style? Onko se yksi? Se on ollut mulle sen tyyli on aina ollut tollanen, missä se näyttää siinä leffassa. Niin, sillä vähän semmoinen. Vähän, tiedätkö, saman tyyli. Jewish dad. Sillä on ollut semmoinen energia. Niin. Se veti sen roolin kyllä. Se oli hyvä. Ihan nappi. Sitten pakko kans heittää, jos sä sanois sarjoja, niin The Wire is Marlo. Mä oon kattunut ikinä. Marlo on vito jokki. Siis mun pitäis kattoa se. Se on niinku sillä semi-disrespectful, että ei oikein kattonut The Wire. Oletko kattunut Kylmää rinkiä? Siis nää on niitä, mitä mä en jaksa katsoa. Sopranosta sillä lailla hajajaksoja. Sopranosta, siinä on leijöfittejä kanssa. Joo, mä Toni Soprano kanssa. Mm. Hemot, räksuit, kultaketju. Italian siis kyllä tommonen vanha ja tommonen amerikkalais-italialainen mafia niin. se on kyllä goated. Mm-hmm. Onko se? Se on vaan vaikea silleen pull off joka päivä. Meillä on ensi kesä pelkkiä velourit, räksuitteja ja isoja kultacheineja. Se olisi hemoneija. Katsotaan. Mitä merkittäviä juttuja te haluaisitte vielä tehdä, niin jos ei puhuta musiikista? Onko mitään muuta, mitä te haluaisitte vielä tehdä? Näytellä? Tehdä jotain huonekaluja? Onko mitään sellaisia niin intohimoprojekteja, mitkä te haluaisitte vielä toteuttaa? En mä tiedä. Sillä mä oon vähän semmoinen tietyllä tavalla opportunisti, että jos sillä joku hyvä mahis tulee, niin sit ja sillä ei mua kiinnostaa se juttu, niin mä hyppään siihen mukaan. Mm. Ja sit yleensä mä teen sen sillä ihan täysin, mutta en mä tiedä, tällä hetkellä sillä mä tykkään siitä, mitä mä teen tällä hetkellä, mutta ehkä sillä ihan vaan jotain semmosia niinku bisnesjuttuja, millä voisi sit jeesaa niinku sillä niinku nuoria saamaan niiden omaa ääntä kuuluville joku päivä. Sillä että just jotain AETR-hommia tai jotain levyyhtiöä. Jotain musabisnesjuttuja. Kyllä. Sillä musta tuntuu, että tämä ala tarvii hyviä ihmisiä. No Anssi, sulla on levyyhtiö jo. Joo, kyllä. Mitä sä haluaisit tuoda sille sun levyyhtiölle? Haluatko sä niinku just jeesaa jotain nuoria ja tälleen vai? Onko sulla vaan sillain niinku, let's make that moolah? No siis se on totta kai, se on kaiken bisneksen niin. Silleen, että se tekee rahaa muuten, sä et voi auttaa ketään. Totta kai. Mut silleen, tai siis silleen, non-profitit on asia erikseen, mut kyllä nekin silleen. Kyllä sielläkin raha liikkuu, mutta siis kun mä oon opiskellut muotoilua, mulla on kyllä kaikki noin niinku toisenlaisetkin fyysiset niinku, tai siis materiaaliset asiat, mitä mä haluaisin tehdä. Voisin rakentaa oman talon, jotain silleen betonista ja lasista johonkin saarelle. Ja sitten en mä tiedä, siis tehdä vaan siis sisustaa se itse, tehdä kaikki huonekalut itse. Mulla on pari bisnesideaa, mitä mä silleen pikkuhiljaa työstä. Niin, katsotaan mitä tulee. Kyllä mä haluan niinku tehdä niinku muutakin kuin musiikki. Lempituoli. En tiedä, kyllä se Eames-tuoli on varmaan. Mutta siis se on niin helppo. Tai siis en puhu siitä, että se valkoisesta vaan. Mm. Onko se Eames? Se on ainakin Eames. Joo, joo. Mutta en tiedä. Tuoli on niin semmonen, tiedätkö sä? Mitä? Silleen, mihin käyttötarkoitukseen. Siis mä oon miettinyt niinku tuolijuttua. Esimerkiksi niinku, mä istun tosi paljon tietokoneen. Kaikki parhaat tuolit on tosi rumia. Ne näyttää tosi rumalta. Onko sulla semmonen, tiedätkö, verkkokaupan race car, tiedätkö, gamer tuoli? Ne on sikahyviä tuolla istuja. Niin on. Niin ei valitettavasti. Mutta joo. Siis mulla on perus Ikea. Tiedätkö? Niin just.
Okay. Mikä on, tota, jos omia videoita ei saa mainita, niin siisteimpiä musavideoja, mitä te olette nähneet Suomessa? Suomessa? No ainakin noin Kledoksen tai viime levyn, melkein kaikki visut oli sillä lailla. Kledoksella on aina ollut muutenkin tosi hyviä videoita. Ja sit Anton Tammi teki semmoisella artistilla, onko se Pekko? Pekon video, se oli. Se on ihan sairas. Siisti. Se on varmaan mun lempi Suomi musavideo. Sitten, onko? Nyt tulee näitä, tiedätkö näitä mun juttuja. Yeah. Cheek. Let's go. Me ollaan ne part 2, missä kaikki on punaista. Onko se viimeinen viisuus tyyli tehnyt? Totta kai, Peter Parkkonen makaa vedessä. Se on sairas. Ja mä en muista sitä biisiä, mutta Fintelligenssillä on se yksi video. Ja siinä itse videossa ei ole muuten mitään siistiä, mutta siinä on, se loppuu siihen, että no jossain parkkihallissa se nojailee johonkin niin kuin uusimpaan mersuun siihen aikaan. Tälleen. Sitten joku äijä tulee, tietysti tälleen, avaa se kaukolukitukselle. Ja on silleen, panukaa vittuu, juoksee sitten. Mutta ne kävelee vähän matkaa eteenpäin. Sinne menee niiden omaa sellaiseen sisään ja lähtee sitten. Toi on sairastettu. Se on koko. Siinä on kaksi twistiä. Loppukohtauks. Tuleeko sulla mitään? En mä tykkäsin siitä Williamin Wantedista. Mielestäni se oli tosi siistiä. Kai nyt kun jätkä sai screen timeen siinä. Mä mietin vähän sitä, kun me oltiin leikkausperällä Mitron kanssa. Sillä, että kaksi kohtaa, missä Anssi polttaa röökiä. Onks tää vähän ihkeä? Sano, mennään. Pysy sisällä. Natsa. Mikä on sun ensimmäinen muisto muotikulttuurista tai muodista ylipäätään? Mikä oli semmonen eka muisto, että sä et silleen, että okei, toi on siistiä. Milloin te olette kiinnostuneet vaatteista myöskin? Mä aloin ihan niinku silloin kun mä menin ala-asteella. Tai silleen, että kyllä mä aina halusin silleen, että mulla on niinku... Tai niinku jotenkin ne vaatteet oli aina silleen, että ne ei ollut pelkkiä vaatteita, tai ne oli silleen niinku, että... Nämä vaatteet kertoo vähän sillä, että kuka mä oon. Mm. Ja sitten eikä ne oli jotain, että sä piti olla timpurifarkut, ne missä on se lenkki. Jep. Niin kuin sellaiset hemo-isot farkut. Ja niissä on se, tiedätkö, se lenkki, mihin laitetaan vasarankin. Niin, joo, joo, se lenkki, kyllä. Ja jotain tollaista. Siitä se varmaan sitten lähti. Ja sitten sit, niin kun alkoi skeittaa, sitten siinä tuli sillä kaikki, tosi paljon kaikki omia juttuja. Niin kuin se skeittauksen mukaan. Mitäs se on? Joo, varmaan just jotain samaa juttuja. Just se avainlenkki muistuu. Sitten kun Jokerit tuli uudestaan muotiin, niin mä muistin ne, että se ala-asteelta. Kyllä. Ja sitten siis ei ole sillä itse, mutta sillä muu. niin, mutta siis... Huomasin sen, että se tein mikä tuo connectioni. Mitäs muut? Kyllä silleen varmaan on niinku ekoi muistoja on, kun mä yritin joskus Vuokatis ostaa 80 purttonin teepaitaa. Sitten mut faija sanoi, että miksi sä maksaisit 80 tuosta paidasta, kun tuossa on vaan joku logo. Ja mulla on edelleen se paita. Silleen. Ostit sen? Joo, siis se oli hemo iso. Se oli silloin mun polvi asti ja silleen menee mulle vieläkin. Että kyllä se oli ihan vörttis. No niin, saanut vähän niinku... Sinun tunteja. Käyttöön. Joo. Kyllä sä oon maksanut tästä takaisin. Jep. Olitko meillä parempi skede, kun sä olit sormiskede? No en mä ihan. Mä olin ihan tykki sormiskede. Mutta se tekniikkiä vai? Jengi tietää. Hei. Tietää. Hemo hyvä. Nyt tarvitaan taustat. Kyllä se on vastuuvideoskin se. Siis, mä oon the goat sormiskettä. Siis, olitko sä voitit sä SM-it? Voitin. Sä oon voittanut SM-kisot sormisketeksessä. Siis ennen kuin vielä skeittauksen SM-et järjestettiin tuolla. Jäähallissa, niin. Siellä oli vaan... Yhteen vuonna siellä oli semmonen hemo sormiskedeparkki. Niin. Sitten me oltiin friendien kanssa niinku silleen... Periaatteessa elämä oli tohon aikaan sitä, että me mentiin skeittaa. Ja sitten me mentiin illalla jollekin friendille, kun me oltiin skeitetty koko päivässä. Me mentiin jollekin friendille ja se me sormiskeitettiin. Sitten me mentiin nukkuun. Sitten sama juttu seuraavan päivän. Ja sitten mä olin aika hyvä. Tiedätkö, oltiin tehty aika paljon. Niin. Ja musta tuli aika hyvä. Sitten mä osallistuin niihin SM-eihin. Mä voitin se. Ja sit sai joku 150. Mikä se on se Top Sport vai mikä se on? Onks niitä enää olemassa? Sellassa. Sitten mä olin silleen, että mä ostan uudet laakerit. Ja jotain. Mä menin sinne kauppaan, ei siellä ole mitään skedekamoja. Mä olin niin rakas. Mä menin, sellos oli se vielä se hemo iso. Mä menin sinne ja siellä ei ollut mitään. Mut joo,
Mutta tommonen titteli, että sä harva voi sanoa, että ne on Suomen mestareita. Sillä lähdäks. Kertomassa voi. Niin. Tiedät sä kyllä joka kerta, kun mä kuuntelen Rudolfin se biisin, tiedät sä. Tervetuloa takaisin studioon. Jatketaan keskustelua. Mennään eteenpäin. Nyt tullaan tällaiseen mielenkiintoiseen segmenttiin, the quick fire, joka tarkoittaa sitä, että me sanotaan sana, te sanotte heti, mikä ekana tulee mieleen siitä sanasta. Oletteko te valmiit? Anna tuolla. Skorpioni. Mainitsin. Ibe. Hiusgeeli. Wack. Jami. Nilkkasukat. Wack. Tyhmä. Subway. Ei yes. Ei fresh. Odens. Ihan kova. Ei pysty. Parvisänky. Ei lit. Narisee. FIFA. Erittäin lit. Ei pysty. Tarja Halonen. Lit. Itulee. Conan O'Brien. Ilmastonmuutos. Ei lit. Fakta. Vaaliväittely. En tiedä. Ei lit. IG Privatilit. Lit. Joo. Kamo, se oli siihen, että tuli aika nopea. Tuli ehkä historian nopein. Tämä oli nopein quick fire. Wow, upeat. Kertokaa tämän vuoden loppusuunnitelma. Mikä teillä on niin kuin tärkein milestone tänä vuonna? Mitä te haluatte saavuttaa vielä ennen kuin tämä 20 on paketoitu? Tämä on helppo. Levypaketti. Ei muuta. Onko se edennyt? On. Kyllä se on silleen... Melkein puolessa välissä. Uskotaanko luvata vielä, että tulee tämän vuoden puolella vai? Se tulee sitten, kun se on hyvä. Okei. Okay. Tuleeks fiittejä? Joo. Ketä? Suomi-räppäreitä. Ei oo mitään ylläreitä. En mä tiedä, mikä ketäkin yllättää sitä. Vasi vieraan. Voi, joku voi yllättyä kyllä. Mä edes tiedä. Sillä mä en oo saanut mitään fiittejä, mä en oo saanut mitään noita versejä vielä, mut sillä kyllä mä oon pyytänyt pari sellaista, ketkä voi ehkä jotain yllättää, en mä tiedä. Alright. Mistä te ostatte teidän vaatteet suurimmaksi olisi niinku Suomessa, jos te ostatte? Stokka. Beanie. Della Marga. Luxbag. Minä joskus käyn tuolla Beyondis, Beam Hillis. Sitten Deep Up, High Band. Ei uffisi. Joskus. Ei, mä enää. Silleen mä oon niin loiska nykyään uffinkaan, koska silleen... Se on raskasta. Toi oli joskus silleen skene, tiiätsä, että joku baka soittaa, että huomen tulee uffin droppi. Mm. Ja sitten tiiätsä, herätään aamulla. Tai ainakin mä heräsin. Ja sitten mä en tiedä, tiiätsä, ottaa kermat kakun päältä. Jep. Mut silleen en mä enää jaksa. Sillä ja siellä on joku hemo jonokin. Joo, ja siis toi sillä joskus 2018 vielä ei toi ollut sillä. Jos silloin tuli uffidroppi, siellä oli ehkä, tiedätkö, 5 ihmistä sillä venaamassa, että se aukeas kauppa. Sillä nykyään mä veikkaan, että jos sä nyt menet niinku uffidroppiin, niin siellä on joku 30-50 ihmistä sillä helposti. Sillä toi Freda uffi varsinkin, se on niinku... What the fuck? Siellä on hemojengi aina. Freda ja Hakeksa Uffi, no. Okay. Mikä on Suomen paras vaatebrändi tai sun lempi? Suomalainen. Vitulee. Jimmy Wayne. Active Entertainment. No niin, mua kiinnostaa. Tää oli mun seuraava kysymys. Mikä on Active? Okei, mä voin tiivistää. Se on kaikki ja ei mitään. Se on vaan niinku juttu, minkä alla me tehdään niinku asioita ja sen mahdollistaa sen, että me voidaan niinku tehdä niitä semmoisen yhden sateenvarjon alla ja sitten saada niinku rahaa siitä ja tehdä niinku siistä juttuja ja sitten sillä samalla brändää sitä juttua, mitä me tehdään. Eli se on niinku joku kollektiivi. Joo. Luo kollektiivi. Glory Boys. Glory Boys. Mistä sun artistin nimi Melo tulee? No se tulee koriksesta, se on vaan läppä. Oletko pelannut itse korista? En. Tai siis mä pelaan silleen aika paljon korista, mutta mä en ole ikinä pelannut ihan kikihiä sitä.
sillä yeah. Sä et harrastanut junnu. Mä oon käynyt Karkkilassa treeneissä kerran muistaakseni. Karkkilassa on kyllä kova jengi. Seuraatko Suomikorista? En sinänsä. Mut shoutout. Shoutout Seagulls. Shoutout Eki. Onks teillä mitään henkilökohtaisia vaategreilejä, mitkä on niinku, mitä te omistatte tai mitä te haluaisitte omistaa, mikä olisi sillain niinku leija. Ei mun sinänsä. Sillä, koska greilit on vähän semmosia, ne vaihtelee niin paljon. Välillä mulla on joku greili ja välillä ei. Ja sit yleensä mä vaan, sillä, yleensä se on joku semmonen juttu, mitä mä en voi saada. Tai sillä mä en jaksa nähdä vaivaa, että mä saisin sen. Ja sit sillä ruoha mä vaan unohdan sen. Sit kun sä saat sen, se ei olisi niin. Niin ja toi on tosi usein sillä, että sä haluat jonkun jutun. Boom, sä ostat sen. Sit se on sillä, se on kaksi päivää siisteen juttu, mitä sulla on. Ja sit se on vaan sillä. Sit hyvendi. Niin tai kaapin. Kaapin pohjalta. Nimenomaan. Mut ei oo mitään, ei osaa sanoa mitään yhtä biissiä, joka sillä, että pff, mä haluan tälleen. Ja... Sillä yleensä kaikki noin, tai sillä, mitä simppelimpi se vaate on, sitä enemmän sä käytät sitä. Sillä, että... Facts. Ja yleensä kaikki semmoinen niinku hullu, mikä eniten kiinnostaa, niin sit sitä on tosi vaikea niinku käyttää. Et, sillä perusvaatteet, siistit vaatteet, mut sillä just niinku hyvät leikkaukset voi kiinnostaa. Mut se on myös sillä vaatteet on kulutuskappaleet. Varsinkin kengät. Mä en tajua ihmisiä, ketkä käyttää sitä niinku överi. Tai silleen, jos se kengät on semmoset, että sit kun on likaset, niin ne ei näytä siistiltä. Niin. Silleen, jos sä biittaat kengät ja ne on rummat, niin sit ne on väärät kengät mun mielestä. Niin, se on totta. Hyvin sanottu, kyllä. Mistä haette inspiraatiota? Onko se välin vaikeeta löytää inspiraatiota vai löydättekö te ihan helposti yleensä jostain? No sillä... Kyllä sillä aina tulee, ja sen musan tekemisessä tulee aina niinku blokkeja. Sillä, että tulee semmoisia kausia, että ei tuu mitään. Mut ne on sillä yleensä aika helppo sillä ajaa yli. Et sit sä vaan luovutat hetkeksi, teet jotain muut, pelat vaikka pleikkaa. Ja sit kyllä se aina jostain tulee. Sillä, että sä kuulet jonkun siistin uuden biisin, tai sä näet jonkun siistin jutun tai jotain. Sit sillä, tai jonkun leffan tai jonkun sillä. Ei mun mielestä inspiraation saaminen ole kauhean vaikeeta. Sillä... Ei siis, kyllä raha motivoi, viha motivoi, sitten itsevarmuus, sitten just musiikki. Sillä tosi paljon, kun sä kuulet hyvää musaa, niin sä haluat... Vähän niin kuin sillä ihan sama, mitä sä teet. Jos sä teet leffoi, sitten katsot hyvän leffa. Tai että ai vitsi, mä haluan tehdä hyvän leffa, kyllä. Koska mulla on niin siisti fiilis. Jaa. Tämä on ihan perusjuttu, mutta toisaalta sillä niin kuin... Niin kuin mulla ainakin musiikin tekeminen on silleen, se on vaan sitä energiaa, siis sulla on tietty määrä energiaa, jonain päivän sitä on, sä saat helpommin niin kuin tehtyä, sit sitä on paljon tuottavaisempi. Ja toisen päivän sä vaan struklaat jonkun yhden jutun kanssa monta tuntia, sit siihen menee kaikki sun energiaa, sit sä et saa mitään tehtyä. Tää on sama kaikessa periaatteessa. Ja siis toi on tosi turhauttavaa, silleen musiikin tekeminen on tosi niin kuin raskasta välillä. Et sillä se ainakin mä oon sellainen, että mä turhaudun sillä tosi helposti. Ja sit vaikka sillä, että sä kirjoitat jotain biisiä, kun sillä sit kun koko ajan kuitenkin, jos sä kehityt, niin sit ne sun omat standardit nousee sillä esimerkiksi sisällön kanssa YMS, ja sit sillä sit tulee just niitä blokkeja, että sä vaikka mietit jotain yhtä sanaa ihan liian kauan, ja sit se vaan jää. Mut sit sä nukut yön, eli sit sulla tulee aamulla sillä, miksi mä en keksinyt tätä. Ja varsinkin nykyään, kun musa on niin helposti saatava, tai sillä jengi odottaa, että sut tulee, että se mukaan koko ajan ulos, niin se on varmaan vaikea sillä, että... Tai tietysti sillä, että kaikki odottaa sillä, että sulla on tullut levy, sit ne on kahden kuukauden päästä siitä sillä, että no niin, milloin tulee uusi projekti. Tiedätkö, kun ennen sä odotit levyä niin kuin 3 vuotta. Ja sit niin kuin... Mut mä en tiedä, mulla on jotenkin tosi hyvä sillä tietyllä tapaa taito sivuttaa sillä paineet esimerkiksi. Tai koska mullakin on aina ollut vähän sillä, että mä oon dropannut jonkun jutun, vaikka levyn tai EP:n tai jonkun.
Ja sit jotkut on tykännyt siitä ja sinne odottaa, että mä droppaisin se sama uudestaan. Mut sit mä oon aina miettinyt sillä, että jos mä oon tehnyt tämän kerran, en mä tee sitä uudestaan. Ja sit sillä... Sit semmoset kaupalliset paineet, nekään ei sinänsä paina, koska sillä... Tähän astikin päässyt sillä... Jos me ollaan tehty niin omille ehdolta. Niin, ja sillä ilman kompromisseja, niin sit sillä miksi korjaa jotain, mikä ei ole rikki periaatteessa. Mm. Millainen taiteellinen prosessi teillä on? Meidän kahden taiteellinen prosessi on aika lailla silleen, että me mennään yleensä aika tyhjin käsi studiolla. Joo, mä harvoin tehdä himmas biittejä. Ja sillä mulla on tosi vaikea tehdä niin kuin lähetettyihin biitteihin. Et tosi harva biisi on tehty lähetettyihin biitteihin. Ja me mennään vaan tyhjin käsi studioille ja sitten me tullaan yleensä sieltä ulos sillä, että meillä on jotain. Jep. Yleensä mä teen siinä aina jonkun aikaa sitä biittiä. Toi ehkä ideoja kirjoittaa siinä, tai sitten siellä on jotain valmiiksi kirjoitettu, mikä... Sitten mä yritän tehdä sitä niin kuin biittiä sen mukaan. Ja sitten jossain vaiheessa me äänitetään demo. Mm. Sitten me näen niin kuin demokaa himoa. Toi kirjoittaa niin kuin verset himossa ja sitten me tullaan seuraavan kerran viimeistelessä. Ja sitten saattaa olla, että me tehdään niin kuin parikin niin kuin demoa yhdessä. Mutta se on silleen jaoteltu. Et toisen päivän me niin kuin aloitetaan juttuja tai ideoidaan. Ja sitten toisen päivän me niin kuin tullaan vaan äänittämään ja viimeistelemään tällä. Onko teillä ketään? Silloin kun sä meillä aloitit räppää, niin oliko sulla ketään semmoista niinku artistia, ketä sä katsoit isosti ylöspäin sillä, että tollaista vibea mä voisin tehdä? Tai, sillä, niin, tai sitten eri prosesseissa, kun sulla on tullut eka levy, tai mietit sä yhtään, tai katsot sä niinku mistään mitään inspiraatioa mihinkään niinku meininkään? Joo, siis totta kai. Ja siis sillä isoin inspiraatio musan tekemisellä on kaikki muu musa. Sillä... Niin. Mut siis sillä esimerkiksi silloin kun mä aloitin, niin eihän silloin ollut paljon tollaista musaa, mitä nyt nykyään on. Ja sit silloin esim. Oli silleen niinku Fisu. Fisu oli silleen tosi iso. Koska se rikkoi tosi paljon silleen kaikkia normeja. Mm. Ja sitten jotain... Koska silloin musan tekeminen tuntui jotenkin niin kaukaiselta tai silleen... Silleen, että en mä ollut ikin nähnyt jotain uniikkiä tai jotain tollasia jäviä. Niin. Ja sit se vaan... Sit tajus, että tätä voi tehdä itekin. Ja sit just silleen, kun oli jotain vanhempia frendejä. Niinku ketkä teki musaa. Mm-hmm. Ne oli kans sillä tosi iso inspiraatio siihen. Ja Nummelassa on hullu, että siellä on kulttuuri. Silleen vanhempi, silleen mä en tiedä, tiettikö sitä T-Boy? Tommy Shouts, tottakai. Onks sekin Nummelassa? Joo, kyllä. Mä ees tiennyt. Sit se oli se Dope Hoko ja sit se Santeri. Mut sitä Dope Hoko ite ei niistä ei enää. Mut se Santeri Nummelasta silleen, ne on vähän vanhempi just. Mm. Niin ne, niinku T-Boykin oli silleen Nummelan paikallisessa kerran vuodessa. Semmoset niinku, se oli baari, missä oli aina silleen sitä NRI-lista. Mm. Ja sit se kerran vuodessa piti semmoset hullut, tiiä, että sä räppi pidät se. Eihän. Joo. Mä olin liian junnu siltä hoitaa. Mut sit joo, sit oli just kaikki vanhempia frendejä, ketkä teki musaa. Ja sit se oli kans silleen tosi iso semmonen... Tietyllä tavalla, että pääs niinku niitten esteitten yli, että tajus, että et mäkin voin tehdä. Ja sit just kuoli silleen... Kuiva oli just sillä, me oltiin niinku hyviä frendejä ja se asui mun naapurissa. Mä vaan menin joka päivä niinku periaatteessa sillä, että mä herään. Sen mä kävelen sisäpihan läpi periaatteessa ja menen niinku kuivalla hengaan. Ja sit siellä kaikki teki musaa. Ja sit sillä, mä en valinnut tätä. Teet sä yleensä, teet sä vaan sun noiden samojen tyyppien kanssa yleensä musaa, just Kuiva ja Anssi ja... Ketä muut näitä on? No, Kuiva Anssin kanssa. Teet sä muiden kanssa? Jonkun verran, mut sillä... Elias Hitmaker. Yeah. Siis, kyllä mä oon niinku aina avoin tekemään muiden kanssa, mut sit sillä... Aika usein se vaan ajautuu se, että me tehdään niinku kahdestaan. Onks sun sähköposti täynnä biittejä, Junnu? On. Siis mä en sano, että lähettäkää, koska sit sillä ei ikin voi tietää, mitä sieltä löytyy, mutta sillä niin kuin mä sanoin, mulla on tosi vaikea tehdä lähetettyihin biitteihin. Mutta kyllä mä kuuntelen niitä sillä aika paljon läpi. Ja sit, kyllä sieltä on löytynyt esimerkiksi semmonen jäbä kuin Ilmari. Se on tosi kova. Ja sieltä aina löytyy jotain sellaista. Jotain siistä juttuja löytyy aina. Mut sillä kyllä se on. Tää on. Niin, se bändi. Se toimii. Mites sul, Anssi? Onko sul, tai että lähetetäänkö tuottajille biittejä? Siis kyllä mulla tulee. Niin. Mut mulla tulee aina eka niinku IGS DM. Yeah. Et silleen kuuntelee jotain, mitä mä oon tehnyt. Yeah. Ja sit mä oon silleen, okay, mä kuuntelen. Mut silleen, mitä sä voit sanoa?
Niin, hyvä viikko. Jos on liian kritiikissä tai jos on liian niin kuin sellainen kriittinen, niin sitten sä vaan lannistat jotain. Mm. Mut voisit sä olla esimerkiksi sillä lailla, että jos joku junnu lähettää sulle biitin tai jotain ja sit se on vitun hyvä. Voisit sä olla sillä lailla, että hei, okei, tuu studiolle mukaan. Niin totta kai. Joo. Siis ei niin kuin mitään sellainen ikärasismia tässä näin. Niin, ei, mut siis mä teen vaikka 15-vuotiaille. Mikä sun maili on? Nyt plugataan se maili. se löytyy kyllä mun tuolta Instagramista. No niin, kaikki vaan lähettää biittejä sinne ja älkää epäröity ikkeensä. Joo. Todellakin. Ei voi ikinä olla sellainen liikaa. Mm. Mun sähköpostiin mahtuu. Mm. Ja me puhuttiin tossa just Kledoksen ja Aaronin kanssa noista, niin onks teillä ketään uusia junnuja stadista tai Suomesta ei stadista, ketkä on sillä, että ei, tossa on niinku potentiaalia, että tosta voisi tulla. Ja varsinkin nyt, kun sulla on oma levyyhtiö, niin seuraat sä paljon. Joo, kyllä mä skauttan. Mut siis se on just silleen, että aika usein kun mä löydän jonkun, niin sit joku 10 eri lafkaa jutellaan sen kanssa. Mut just noista tosi junnuista, niin mulla on yksi semmonen kuin Jan Kube. Tulee Hakunilasta niinku Kube. Jan Kube. Joo, mut se tekee englanniksi. Okei. Okay. Ja se on siis niinku SoundCloudissa tällä hetkellä vaan. Ja YouTubessa. Mä just silleen, että mä oon niinku miksannut sille sen biisin, mikä sit mun kaveri teki sen video ilmaiseksi silleen, että me ollaan vähän yritetty jeesasta tällä. Ja perus silleen niinku, että se junnut, kun pystyy tehdä just jossain Nutal, sit himas joku silleen läppäri ja mikinkaan, niin kyllä noit niinku alkaa nyt tulee silleen ihan sikaa. Ja sit jotkut niistä on vaan silleen löytänyt joku hullu juttu. Ja se on mun mielestä sika siisti. Se auttaa tätä koko kulttuuria. Niinpä. Ja kyllä mäkin aina koitan niinku sillä varsinkin, no noit kuulee aina sillä jostain, tai sitten joku laittaa DM tai jotain. Ja Niko on mun aattar mulle. Se olisi kautta. Sillä mä oon ihan sairas niinku ettiin musaa kanssa sillä tavalla. Tai mulla on jotenkin tosi hyvät YouTube-algoritmit kanssa sillä tavalla, että ne ehdottaa aina kaikkea. Ja sitten tulee just kaikki DM, ja sitten just sillä esim. Tuolla päivä, missä asuu, niin sit siellä on just kaikkia friendiä, pikkuvedet tekee ja kaikkea tollaista. Sitten kyllä mä yritän aina niin sillä supporttaa, että mä jaan niitä biisejä ja tälleen, jos mä fiilaan. Mut ei tuu mieleen ketään yhtä. Tai pari. Shadow Black Flaco, BML, Fendi Dinero. Mä venään, sit tulee kohta uusi. Bando Kiddos. Yeah. Kyllä toi pikkis. Niin, pikkis siellä. Se tulee. Maskiäijät. Tulee isosti. Nyt tulee vaikea kysymys. Tämä on tämän päivän vaikein kysymys. Mistä näette ittenne 5 vuoden päästä? Mä toivon, että mä olisin ainakin rikkaampi. Mä olisin tehnyt hyvää musaa. Sitten sillä ehkä olisi joku, en mä tiedä, tosi vaikea sanoa. 5 vuoden päästä mä olen aika vanha jo. Voisi ehkä miettiä jotain muutakin. En mä tiedä. Mä haluan, että mulla on jotain siistä juttuja tulille. Jotain, ehkä just jotain musabisneksen kanssa. Sitten omat jutut rullaa hyvin. Ehkä olisi jotain, joku vaimo ja perhe. Ja sit ehkä asuisi jossain Sipos, jossain Nummelas. Ei Nummela ei ole yhtään tommonen paikka, missä mä haluaisin asua jotain rauhallista elämää. Jossain Sipoista jossain. En mä tiedä, jotain tollaista. En mä tiedä. Ehkä 5 vuoden päästä mulla on ihan eri visio tästä hommasta, mut sit. Sit sä voit katsoa tätä vastausta. Minkä ikäinen sä oot? Mä oon 24. Täytin nyt kesällä. No niin. Sä et ois 30 vielä 5 vuoden päästä. Näin. No, mä oon 30. Niin mäkin oon. Ja faa kyssäri. Missä näet? Sulla on kumminkin levyyhtiö nyt. Niin. No, siis toivottavasti nää jutut, mitä mulla on nyt, niin rullaa hyvin. Mm. Ja silleen mä oon menestynyt just rahaa, bla bla bla. En mä tiedä. Toivottavasti mä voin hyvin. Se on tärkeä. Silleen henkisesti. Koska tää bisneksenkin on silleen välisemmin raskasta. Niin toivottavasti mä oon löytänyt semmosen pitkäkestoisen. Silleen, että en mä tiedä. On vaikea. Mä vihaan tota kysymystä. Sitä on ihan vaikea. Ehkä sulla on silloin siellä saarella se kämppää. Ehkä. Betonilasi. Siis mulla on semmonen juttu, mä tykkään kattoo kämppiä. Sillä jotain niinku semmosia ihan, mä just eilen katsoin Sipossa semmonen joku 3 millin kämppä, missä on niinku, siinä on autotalli, missä on kaksio. Sit siinä on vierastalo, mikä on kaksio. Sit siinä on se päärakennus, missä se on niinku 3 kerroksena, siinä on joku 7 makuuhuonetta, sit siinä on semmonen panorama merelle. Ja sit siinä lähtee hiekkaranta tälleen alas.
ja sitten siellä on rantarakennus ja uima-allas. Jos ei halua mennä mereen, voi mennä uima-altaaseen. Ja sitten siinä rantarakennuksen pihassa on vielä paljon. Ja sit miten noin isolla kämpällä tekee? Kaksi saunaa. Suomen kälettiä. Niin. Sillä kyllä mä haluan jossain vaiheessa jossain tommosessa, mutta ehkä, en mä tiedä. Ehkä tää ei oo ehkä se helpointia sinne kämpään. Niin. No, katsotaan. Ei on se, jos se on ainoa asia, mitä sä voit tehdä. Niin, sun pitää vaan luottaa. Tää on meidän jokaisessa jaksossa ollut tää kysymys. Mikä on teidän mielestä Stadin paras safkapaikka? Mun mielestä se... Meilahden McDonald's. Kampin Singapore Wok Kitchen. Se on tosi hyvä. Kartilla. Mä tykkään siitä. Se on halpa. Se on nopea. Et sitä jaksaa syödä usein. Mun on pakko shoutoutta kyllä Bonelessin Smashburger. Huh. Se uusi Cali Smashburger. Onko se joku uusi? On. Siinä on vähän perinteisemmät täytteet. Siinä on niinku ketsuppia, sinappia ja tomaattia, salaattia. Smash. Okay. Se on kyllä kova. Jengi on sanonut, että se on... Stadin paras bursa. Suomen paras bursa. En mä tiedä, en mä oon syönyt missään Tampereella. Niin. Ja jengi on kyllä puhunut, se on kyllä hullu. Nyt ollaan oltu aika sivillä vesillä äijien kanssa, mutta tiedätkö, nyt pyydetään loppuun. Saadaanko me joku pieni... Tuleeko freestyle? Tuleeko tässä kirjoittaa? Ei, se tyyli ei ole ilman. Ai. Meillä on, paljon meillä on budjettia. Mobilepay. Joku skidi. Mitä onko teillä jotain shoutoutteja, mitä haluaa heittää? Shoutout Kuivaho. Shoutout Kuivaho. Shoutout Scorpioni, shoutout Kava Shorty. Shoutout Fabe. Shoutout Kalle Kallonen. Mene pelaa padeliin. Kama Kalle. Shoutout. Mitä mä shoutouttaan vielä? Shoutout Lux Bag. Shoutout High Band. Karim Award. Award, yes. Award. Jengi ei osaa kirjoittaa mun nimeä. Okei. Kiitos äijille, että tulitte vieraaksi. Oli hyvät keskustelut. Ja voidaan ehkä odottaa tämän vuoden puolella tai ensi vuoden alkupuolella levyä. Maybe. Voi odottaa. Niin. Odotetaan. Aina voi odottaa. Odotetaan. Ja odotetaan Anssin levyyhtiön uusia biisejä ja sainauksia ja... Niin tänä perjantaina tulee. Tänä perjantaina tulee. Toinen sinne. Come on. No niin. Tulee seuraava. Paitsi niin, tää tulee kyllä pari viikon päästä tulos. Niin. Tää on sit tullut jo. Se on tullut jo. No niin. Kyllä. Hei, kiitos äijille. Kiitos. Kiitos.